yhden paikan armahan, rauhallisen ihanan. No niin, katsoja kommentteja. Tämä on nauhoitettu 6.10. tämä video ja pituudesta tuli kommentteja. Joo, mä pyrin leikkaamaan juonalle turhat pätkät pois. Nyt kun on peliä esitelty, että miten sitä pelataan, mitä siinä voi tehdä. Sitten kysymys tuli tuossa taannoin, että miksi on julkista keskustelua pyritään herättelemään, että onko valittu liian vaikea peli arvioitavaksi. Kuka tahansa osaa arvioida näitä tietokonepelejä. Kyse on vaan siitä, että arvostetaanko toisten mielipiteitä ja keskustelua. No niinpä tietysti. Mantsuurian kandidaatti ei kun... Move, nerd! Kiusaajia. How original. Call me a nerd. What next? Four eyes? Sticks and stones may break my bones. No niin arkkityyppisiä tässä pelissä kaikki. What's this? Class... Kiusaajan ei tukee. Class president, dummy. It says class president. No. That's you? I'm the most suitable candidate I know. Yeah, so's your mom. Yeah, right. Oh no! Oh! Yeah, wait, you. Yeah, okay. Don't forget to wipe. How's the campaign, Ernest? You'll vote for me, won't you? Yeah, not a chance. What if I pay you? Pay me? Kuka paljon? Now you're talking. I always knew I was a born leader. Yeah, but unless you buy everyone's vote, you're never gonna win. Because they are definitely gonna ruin your speech at the debate. Oh, unless I had a security manager. Oh, please. I don't know. Security managers, they cost a lot of money. Oh, I have money. I can pay you. Good. I've always been a politician at heart. Sitten vaan nörttejä suojelemaan. Ja lintsataan tunnilta. Kiikkaasti. Aika kapea noitten valvojen näkökenttä. Ne tosiaan valvoo öisinkin, niin ehkä se selittää sitä. Puhmapeli. I won't mince words, my friends. This school needs help. My help. How many of you out there feel used by society? Brutalized. I feel your pain. Mä kömpelet nää kontrollit. Do not despair. Salvation is here, my friends. Mä kananmunilla yrittelee sitä heittää, että... Okei, se on Mantsuurian kandidaatti. Kyllähän. Hey, stop it! You couldn't beat a fly. This is a bulwark. Give him a model. Niin hyvä tässä. On niin tosi hyvä tässä elää. Muscular and have the attention you
bunch of school bimbos. I got the hook right here. Just doesn't have what it takes to be president. Get him off the stage. I don't represent the masses. Hey, you suck. Let me tell you. I've been beat up just as much as you. It's time for change for the better. A vote for Ernest. Nyt mä vasta huomasin, että tutkassa näkyy itse asiassa. Jättikää se nyt rauhaa. Eikö ne usko kerrosta? Ei. Onko se niinku näin lähellä? Jaha. Kiikari tähtää ritsas. Okei. Meillä kun se taas ei... Arsenaali vaan karttuu. No niinpä tietysti. Taikka sopiva Halloween-asu tolle. Hey, what's going on? Not much. I was just lying here wishing I could be more like you. Yeah, whatever. But I'm cursed. Yeah? Really? Yeah. Cursed by brains. Do you know what torture it is to be thinking all the time? No, of course you don't. Yeah, you're cursed. You're great. Whatever. What else is kirjoittu going on? Not much. Let me see. It's Halloween. All the prefects are at some party and the teachers are... entertaining, I use that word loosely, the kids. No, I'd say the opportunities for fun are pretty much nil. What do you have in mind? Come on, you'll see. Yeah. I keep imagining myself in charge of a large empire. I really appreciate you doing this, sir. Yeah, all right, let's do it. Perinteinen potkaisen minua lappu. Tuo ei ole mukava tyyppi. Why was my dad a librarian and not a bank robber? You okay? How's it hanging? Gotta go. Nap break. Joku otti heti niin. Neuvosta vaalin, potkaisin minua lapulla. Jaha. Hey Jimmy, think you can help me out? So buddy, I need Sounds you to do right. this thing for me. Cool, thanks. Kanan mun lähettele kolme. This is how they educate people? It's no wonder this country is such a dump. Come on, step up. Stop being such a wimp. Jaha, tehtävän antaja ei saa kananmunilla heittää. Tai saa, voi heittää. Noin. Noin, siinä on se. Siinä on se tehtävä suoritettu. Kananmunilla heittäne. Tää on vähän niinku penkkareissa. Yhtä mielenkiintoista meininkiä. Miksi enää itse tee näitä kepposia? Ahaa, marmorikuulla voi... I'm a genius.
geniuses don't need medication. Ouch! There'll never be a dad. Get off me, Jimmy! I thought we were buddies. We gotta help. Ai no, ne onkin tehokkaita noi marmelit kuulla. Itse kompastu. Joo niin, niin. Sitä yleensä käy. Noin. Omia muutama kappale, niin. Ja sitä varten ne marmelit kuulla tuli sitten, että. Ja. No problem. Miksei nää itse näitä kepposia tee? Tää on ainoa, joka uskaltaa. Okei. Noin. Hajupommeja tällä. Sinne meni kaksi samalla kertaa. Okei. Okay. Se on mitään muuta varmaan painaa sitten. Do you maybe want to go out sometime? What a loser. Tää oli ihan kivan näköinen räjähde. Upsista. Ei ollutkaan ihan kiva. Ahaa. Nyt pitäis mennä nukkuun, mut siellä on vielä joku iso kepponen. Okay, here's the deal. We're gonna feed Chad's dog some of this rancid meat. Mitä lihaa? What the hell? I'm out of here. Whatever, Pete. Okay, let's do this, Jim. I'll explain the rest later. Get over here, you little mutt. Kaverin kimpusta. Here you go, boy. How about a little trick for a treat? Mitä lihaa se on? That's gross. Score! All right, let's go to the teacher's lounge. Kakkapussi. Ja opettajien huoneeseen. Joo. Toimii. Tää on niinku isompien oppilaiden puoli ilmeisesti tämä osa kampuksesta. Miksei täällä on vartijoita? Mua alkaa epäilyttää, josko hommat on liian helppoja. Don't worry, it'll be funny. Tai sytytettiin, se tulee ja sitten palohälytys. Palavaa koiran kakkaa. No. Annetaan pisteitä luovuudesta. Kiitos. Ettei ottaa mua kiinni. Sitten nukkumaan. Varmaankin. Ja tallentamaan peli. Niin kuin me opimme, aina kannattaa tallentaa peli.